Joo. Sebastian vuorelle. Meitä pyydettiin lähettää sulle viesti. Verroistoa, ryösti konttoria. Silivati seilaa, yksi juoksi pois. Korppi lähetti teidät vaan. 2 roistoa, istuu linnassa. Silivati seilaa, yksi petti ne. Ei pidä paikkaansa. 1 roisto vaan, piileksi kotonaan. Lauta nyt lähtee helvetti täältä. Sanokaa ne Korpille, että jättää mut rauhaan. Silivati seilaa, kohta kuolee pois.